Okei, kiitoksia taas. Silloin kun Desutaksi lähdettiin suunnittelemaan tuossa joku aika sitten ja mietittiin, että keitä tänne voisi tulla puhua, niin mä en muista kuka, olikohan se Pyry, joka sanoi, että animetutkijat on aina vähän mehkuinen, käsitys animesta tuntuu jumittuneen jonnekin sinne 90-luvun puolelle. Oliko se sääntö? Joo. Ja suurin osa niistä ei tiedä esimerkiksi sellaisen käsitteen kuin moe olemassaolosta yhtään mitään. Kaikista uudemmista trendeistä sitten vielä puhumattakaan. Koska niin kuin huomasitte, 2000-luku on eletty jo 10 vuotta. Ja uutta taas. Vuonna 2011 eletään. Mä voisin muuten ottaa Jussi taas sen kaukosäännön. Veikö sen taas mukana? Mitä? No ei oo mikään kiire tässä. Mut mä lähdin tässä miettimään, että miten mä vois tiivistää kaikkein parhaiten sen, että millaiseksi anime on muuttunut tässä viimeisen vuosikymmenen aikana suurin piirtein. Omia huomioita tietysti lähinnä ja muiden huomioita, että ei tää mikään kattava lista ole. Mutta kuitenkin. Aloitetaan ilmeisimmällä. Animen visuaalinen tyyli on toki muuttunut pehmeämmäksi. Kiitän. Pastelivärisemmäksi, vähemmän kulmikkaaksi. Tässä on esimerkiksi sama hahmo, saman hahmosuunnittelijan tekemänä 2 eri sarjasta, joiden välillä on 5 vuotta. Silmät on isommat, yksityiskohtia on ehkä vähemmän. No, toi on ehkä vähän huono esimerkki sinällään, että noi hiukset ei ole erityisen ysärityyliset tuossa 90-luvussa. Silloinhan oli tapana, että hiukset oli tosi niinku semmoset kauhean nöyhät ja niin edespäin. Sitten kun mentiin kasarille, niin sitten ne oli vielä semmosia ruuhikata-kahsityylisiä föönattuja. Poikkeuksia löytyy, mutta yleinen trendi on tietty tää. Voidaan spekuloida, että tää on visuaalinovelleiden vaikutus animeen. Kun niitä on sovitettu animeksi, niin on pitäydytty niiden tyylissä. Isoja silmiä, pieniä suita, lyhyitä syvejä tyttöjä. Ja tää on sit hiljalleen vaikuttanut kuluttajien kulutustottumuksiin, mikä sitten tietty näkyy sellaisena, että millaisia sarjoja tehdään ylipäätään. Etenkin fanituotoksissahan pehmeä tyyli tai moe-tyyli on ihan defaultti, riippumatta esimerkiksi siitä, että on teos itsessään moe-teos vai vaikka mysteerikauhua, niin kuin Higurashi tässä. Nykyään sitten kun 90-luvulta peräisin olevia mangoja, niin kuin vaikka Level E, soitetaan animaksi, niin niiden visuaalinen tyyli erottuu aika lailla poikkeavana. Esimerkiksi tällä lailla. Usein sitten sanotaan, että tuossa 40-luvun loppupuoliskolla anime on muuttunut pelkästään moepalloviihteeksi, jossa painotetaan hahmoja tarinankerron kustannuksella. Ja tää onkin toki totta. Esimerkiksi Haruhi Suzumiya on tuoteperheenä malliesimerkki sellaisesta, jossa varsinainen kanoninen juoni on toissijainen. Ja etusijalla on hahmot, niiden suhteet, niiden luonteet. Toisaalta voi ajatella, että kyseessä on ehkä enemmänkin japanilaisen tarinankerrontaperinteen hyödyntäminen. Kun Pohjois-Amerikan markkinat kaatu, animeteollisuus alkoi taas keskittyä kotimaan markkinoihin. Amerikkalaiset sanoo tietty, että niinku se kosiskelee sitä nörttiyleisöä, mutta mun mielestä voisi ehkä enemmänkin sanoa, että se lakkas kosiskelemasta amerikkalaista yleisöä ja keskittyi taas siihen, mitä se olisi parhaiten tarinoiden tekemiseen japanilaiselle yleisölle. Näin on se myös hylkäs länsimaisten katsojien kosiskeluun tarkoitetut juonirakenteet. Ja kun niitä myyntilukuja katsoo, niin 2 kovinta sarjaa Japanissa tälläkin hetkellä on Moe-pallo Slice of Life-sarja ja tiippitaiteellinen häröily, joista kumpikaan ei kauheasti noudattele länsimaisia antiikin juonin kuljetushoppeja, jossa on kulminäytöksinen ja tadalta miltä. Toisaalta jos tätä hahmot juonen edelle ajattelutapaa haluaisi viedä yhtään syvemmälle, niin voisi myös spekuloida, että trendinä tuntuu olevan nykyään antaa faneille yhtenäisen kanonisen juonen sijaan useita eri vaihtoehtoja. On DVD-julkaistavia extra-jaksoja, jotka muodostaa vaihtoehtoisia loppuja, PSP-pelejä, joissa juonta voi lähteä kuljettamaan kokonaan eri suuntaan kuin alkuteoksessa, kaikkea mahdollista. Näin sitten mahdollistetaan iloiset perhetapahtumat ja seksuaalisen identiteetin kokeilut ja kaikki väkivaltaiset kuolemat, tulee jotain yandere-endiä ja näin edespäin.
Ylipäätään nykyään tuntuu olevan tapana antaa fanille yksittäisen päähenkilön sijaan valikoima hahmoja, josta saa sitten valita mieleisensä ja joita sitten saa parintaa keskenään. Voisi tavallaan sanoa, että hahmot on pelkästään kehikko sille fanituotokselle, ja fanituotokset on otettu osaksi tuoteperhettä. Samalla kun animesarjojen määrä on lisääntynyt, tässä näkyy toi 2007 vuoden piikki. Se on sitten sen jälkeen vähän laskenut. Samalla kun animesarjojen määrä on lisääntynyt 90-luvun, niin silloin oli se lama ja kaikkea, niin jaksomäärät on vähentynyt. Nykyään ei enää voida vatvoa 50 jakson ajan sitä, että tykkääkö vai eikö tykkää, vaan juoni pitää saada kerrottua siinä 12-13 jaksossa loppuunsa asti. Tosin yleensähän siinä käy sit niin, että loppujen ratkaisu jää kokonaan puuttuu, ja jos sä haluat tietää, miten tarina jatkuu, niin joudut lukemaan mangan. Toisaalta sitten taas mangan mukana myytävä OAD niin on mahdollistanut sen, että animea voidaan tuottaa ja sovittaa kokonaan ainoastaan muutama jakso kerrallaan. Ja koska näitä animesovituksia katsoo vain alkuteoksen seuraajat, sen takia tietysti että ne DVDn yllä niin paketoituna sen mangan mukana, niin se voi olla vain lyhyt vinjetti, eikä tarvitse ottaa huomioon uusia katsojia, niin kuin TV-sarjoissa, ei tarvitse esitellä niitä hahmoja katsojille, vaan se voi olla vain niin sellainen parhaat palat siitä, joku suosittu juonikaari esimerkiksi niin kuin näissä Negimon OAD-sovituksissa on ollut. Toisaalta sitten saatetaan tehdä myös niinkin, että ensin tehdään OAD-sovitus ja sitten jos oikein hyvin käy ja se myy paljon, niin sitten ehkä TV-sarjakin saa vihreitä valoa, niin kuin kävi tolle Hentai Seirei-seminaarille, joka saa TV-sovituksessa sitten tässä jossain vaiheessa. Kompaktius on tuonut mukanaan myös sen, että sarjojen on pakko tehdä impaktinsa saman tien. Tämän takia menestyneet sarjat voidaan jakaa pitkälti kahteen ryhmään. Niihin, joiden juonenkäänteet on nopeita, ja niihin, joilla ei ole juonenkäänteitä lainkaan. Syntysarjan impaktista kummasta vaan se täytyy tehdä välittömästi. Tämä tuntuu pätevän lähes kautta linjan. Kahdenlaisia sarjoja. Sarjat on polarisoituneet kahtia myös paljaanpina-esittelyn suhteen. Ennen vanhaahan totutettiin niin sarjat siihen, että sarjassa saattoi olla fanservice-kohtauksia. Ideana oli, että ensin tutustettiin katsojat hahmoihin ja sitten uskolliset fanit palkittiin viitsi- tai kylpyläjaksolla, joita oli sitten sillain niin säännöllisesti. Nykyään taas seksuaalista sisältöä, jos sitä löytyy, niin se tunnetaan naamalle saman tien, jotta katsojalle varmasti tulisi selväksi, millainen sarja on kyseessä. Ero syntyy toisin sanoen paljaanpinan säännöllisyydestä. Niissä sarjoissa, joissa sitä ei ole lainkaan. Niissä sarjoissa, joissa sitä on koko ajan. Hyvin yksinkertaisesti. Jo ekasta promovideosta pystyy sanoa, että onko kyseessä vakava ja siveä sarja, jossa ei niin kuin näytetä mitään fanserviceä tai paljasta pintaa tai sillä. Tai onko sitten kyseessä epävakava sellainen, jos tissit pomppii koko ajan ja tytöt lentelee taivaalla ilman housuja. Usein kuulee myös valitusta siitä, että jokainen kausi on edellistä huonompi. Ja anime on muuttumassa koko ajan paskempaan suuntaan. Jos tähän katsantokantaan uskominen, niin animen taso on laskenut tasaisesti vuosien tai jopa vuosikymmenien ajan, riippuen siitä, keneltä kysytään. Tämän mukaan myös parhaimmillaan anime oli aina silloin, kun valittajaharrastuksessa aloitti. Tässä mainittu 12 vuoden ikä, mikä kaikilla aina päde, mutta kuitenkin. Yleensä nähdään osoituksena siitä, että aika kultaa muistot ja kaikki oli aina parasta silloin, kun valittaja oli 12V. Mutta mä esittäisin kuitenkin vaihtoehtoisen näkemyksen, joka joko voi olla väärässä tai sitten ei. Anime muuttuu vuosikymmenestä toiseen. Tämä on fakta. Aihetrendit muuttuu, genretrendit muuttuu, visuaalinen tyyli muuttuu, bisnesmallit muuttuu. Tällä esimerkiksi. Jopa tuotantotavat muuttuu hiljalleen. Ja mä esitän, että tämä ei kuitenkaan ole negatiivinen eikä positiivinen fakta, vaan neutraali sellainen. Ja että jokaisena aikana animefaneiksi päätyy sellaisia ihmisiä, jotka haluaa animelta just niitä asioita, joita se nykyään tarjoaa. Esimerkiksi 90-luvulla animefaneiksi alkaneen kuulee usein valittaa, että anime on nykyään ihan paskaa, kun se on pelkkiä söpöjä ja muja tyttöjä, eikä enää sitä juostaan myöhässä koulupahtoleivä suussa. Ja sit kaadutaan naamalle maahan ja jokaisen päässä on iso hikkipisara, tollanen.
Mutta nämä on yksinkertaisesti tulleet animen pariin siksi, että ne sattu pitämään niistä asioista, jotka sillä hetkellä oli animessa muodissa. Tämä on mahdollista, koska täällä lännessä anime on kulttuuri, jonka pariin pitää aktiivisesti hakeutua. Sitä ei tule telkkarista joka viikko. Ja animen syyttäminen siitä, että se muuttuu vuodesta toiseen, on näin ollen yhtä typerää kuin syyttäisi mitä tahansa muuta TV-sarjakulttuuria siitä, että TV-sarjan tyyli muuttuu vuodesta toiseen, eikä kulttuuri tee koko ajan ihan samanlaista ysäri-animea, mitä se aina oli. Koska silloin tehtiin sarjoja, joissa oli juonia ja se oli tosi kovaa silloin, koska mä tykkäsin siitä. Ja mä oon aina oikeassa. Kiitos.